Heipä hei, tervetuloa takaisin tälle kanavalle. Mä itse asiassa sain tässä vähän viime aikoina, tai tässä nyt on viime aikoina, tästä nyt on vähän aikaa, mutta sain kuitenkin palautetta mun myyntityöstä. Se ei valitettavasti ollut sitten positiivista. Eli se story menee siis sillä tavalla niin kuin näin. Eli siis sanotaan näin, että se, ennen kuin mennään siihen tarkemmin, niin että kaikkiahan nyt ei voi miellyttää, että ihan minkä näköistä niinku myyntiä se niinku sitten teet, ja onko se sitten niinku vakavana, tai onko se sitten niinku huumorilla, soittelet se niinku vähän tai sitten paljon, tai jotain niin päin pois, mutta tajusit varmaan pointin. Mutta anyhow, tämä homma menee siis sillä tavalla niin, että et mä olin soittanut kuulemma hänen mielestä liian ahkerasti, siis just tälle asiakkaalle, ja hän sanoi sitten niinku itse asiassa minulle, että tämän tapainen myynti ei saa häntä niin kuin ollenkaan ostamaan. Ja mä yritin saada itse sitten, niin kuin sitten tämän jotenkin huumorin kautta pahoitteluksi, mutta ei varsinaisesti sitten niin kuin onnistunut. Pienen sitten niin kuin keskustelun jälkeen mä itse asiassa yritin kuunnella häntä niin kuin mahdollisimman paljon, koska se on tietenkin aina tämmöisessä niin kuin konfliktitilanteessa niin kuin asiakastyössä niin kuin kaikista paras tapa, ettei tuu rupea niin kuin väittää vastaavaa kuuntelemaan. Mutta joka tapauksessa mä totesin sitten niin kuin sit siinä, koska se ei niin kuin edennyt niin kuin yhtään mihinkään. Mä en sano häneltä siimaa, mä yritin antaa hirveästi siimaa itse varmaan niin kuin kela loppu. Niin mä totesin sitten vaan, että no mut hei, okei, sori mun moka, että en tee enää niin kuin näin jatkossa. Ja käytännössä menee sitten sillä tavalla, että asiakas itse saa sitten niin kuin ottaa niin kuin yhteyttä meihin, jos häntä niin kuin kiinnostaa niin kuin nämä asiat. Ja mä merkkasin itselleni ylös sitten niin kuin sit sinne CRM-järjestelmään, että et älä soita ikinä. Että antaa asiakkaan soittaa sitten niin kuin itse. Että et ehkä aikaisintaan voi sitten niin kuin vaikka 5 vuoden päästä katsoa sitten, että onko hän niin kuin sitten vielä niin kuin edes töissä siinä kyseisessä firmassa. Jos se joo, niin sitten voisi vaikka niin kuin sit soittaa, mutta ei ennen sitä. Tämä nyt ei ole sen väittämät 5 vuotta, vaan nyt vaikka niin kuin voi katsoa vuoden välein silleen, niin kuin, että teet sitten niin follow-up itselle sen vuoden välein 365 päivän päästä, katsot sitten, että onko se siellä töissä vai niin kuin ei. Jos on edelleen, niin älä soita. Ja tänähän tiedon sit saa tietenkin LinkedInistä, jos tiedät mikä LinkedIn on, niin menet linkedin.com, niin voit etsiä käytännössä niin minkä tahansa henkilö sit sieltä, missä firmassa se niin on ja bla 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 bla. No mutta sen sä varmaan tiesit. Joo. No opetus tässä on oikeasti se, että näin voi siis käydä, mutta älkää siis lannistuko negatiivisesta palautteesta, vaan ottakaa sit niin enemmän opiksenne. Miten Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaat tämä kanava. Tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle niin, että missaa näitä videoita. 3. Kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutesi kasvaa. 4. Jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joko tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa. Ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas, niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.